16-vuotias tyttö nimeltä Emma asuu kaupungissa äitinsä kanssa. Hänen isänsä asuu Tähtiloisten tilalla. Emman vanhemmat erosivat, kun hän oli pieni ja hän muutti äitinsä kanssa Jorvikin kaupunkiin. Hänellä on paljon ystäviä kaupungissa, joiden kanssa hän käy kahvilassa sekä ostarilla. Emma oli tyytyväinen elämäänsä, kunnes... Moi äiti. Hei rakas, missä olet? Kahvilassa, miten niin? Tulen sinne heti, jutellaan sitten. Emma oli ihmeissään, mikä muka oli niin tärkeä, ettei sitä voinut sanoa puhelimessa. Moi Emma. Tiedäthän, että olen tapaillut Mikkoa jo jonkin aikaa. Hän ehdotti, että lähtisimme kiertelemään maailmaa yhdessä, joten mitä mieltä olet? En todellakaan halua lähteä, minulla on kaikki täällä. En tietenkään voi pakottaa sinua, mutta et voi jäädä tänne yksin, joten jää vain yksi vaihtoehto. Äiti ei, en halua. Golden hour, these cold water waves, I promise this can never be a phase. Laughing, dancing until we tired, I trust you that you'll never misbehave. Pretending that this is our home. Päivä koitti, kun Emma joutui hyvästelemään kaupungin ja joutui lähtemään hänen isänsä luokse Tähtiloisten tilalle. Emma oli surullinen, sillä hän joutui jättämään ystävänsä, eikä tiennyt milloin hän palaisi vai palaisiko ollenkaan. Emma ei tykännyt hevosista ollenkaan. Hän viihtyi kaupungissa eikä piitannut hajusta ja oudoista heppatytöistä. Hei Emma, pitkästä aikaa. Hei. Tämä on huoneesi. Voit asettua rauhassa aloillesi. No ei tämä kai niin paha ole. Emma lähti tutkiskelemaan paikkoja, sillä hän oli käynyt isänsä luona viimeksi, kun hän oli 10-vuotias. Hän lähti kävelemään metsäpolkua, kunnes... Hei, varo vähän. Anteeksi, en yhtään huomannut sinua. Kuka sä olet? Oon Emma. Muutin isälleni joksikin aikaa. Ai, kiva kuulla. Ratsastatko sä muuten? No siis en todellakaan. Okei, tämä on minun hevoseni Saturnus. Tuu ihmeessä kertomaan, jos muutat mielesi. Ihmetyyppi. Emma oli toivoton. Hän ei tiennyt, miten sopeutuisi tänne. Hänen isänsä pyysi auttamaan tallitöissä, mutta Emma ei ollut tyytyväinen. Eräänä aamuna hän lähti kävelylle metsään, ja yhtäkkiä hän näki jotain todella outoa. Hei, mitä sinä täällä teet? Missä omistajasi on? Mitä minun pitäisi tehdä? Isä, löysin tämän hevosen metsästä. No kappas vain, kenenköhän se on? En tiedä, mutta ei kai sitä voi yksinkään päästää vapaaksi. Ei, laita se tuonne tarhaan, soita muutaman puhelun. Olet muuten todella kaunis hevonen. Kenen tuo hevonen on? En tiedä, löysin sen metsästä. Ai, no toivottavasti omistaja löytyy pian. Toivottavasti. Soitin eläinlääkärille ja hän sanoi, että hevonen on pormestarin hevonen. Hän pyysi, jos hevonen voisi asua täällä jonkin aikaa. Hänen nimensä on Lumi. Yritä pitää Lumi mahdollisimman tyytyväisenä. Tiedän, että et tykkää hevosista, mutta voisit silti yrittää. Emma lähti pohdiskelemaan asiaan, sillä Lumi olisi nyt hänen vastuullaan, ainakin sen ajan, kunnes pormestari hakisi hänet pois täältä. Moi Emma, mitä mieltä oot? Haluaisitko ratsastaa Lumilla? Minä? En ole ikinä ratsastanut edes. Ei se haittaa, mä autan sua. Kai se on pakko, jos mun siitä pitää huoltakin pitää. Okei Emma, nouse satulaan ihan rauhallisesti, ei ole mikään kiire.
Okei, Emma, sä pystyt tähän. Se on vaan hevonen, ei sitä tarvi pelätä. Okei, tää on tosi pelottavaa. Kaikkia aluksi jännittää, mutta yritä olla rentona. Hevonen aistii sun pelon. Voidaan vaan kävellä aluksi. Okei, ei tämä nyt niin paha ole. Minähän sanoin. Kokeillaanko ravia? Kai se on pakko kokeilla. Kokeillaan nyt laukkaa. Kerro vaan, jos et uskalla vielä. Apua, ei. Hei, tämä onkin aika siistiä. Ei näytä yhtään siltä, ettet olisi koskaan ratsastanut. Olet luonnon lahjakkuus. Kiitos paljon. En olisi ikinä uskonut, että minä ratsastan. Sinä olet aivan upea hevonen. Ehkä muutto ei ollutkaan niin kamala asia. Emma treenasi Lumin kanssa useita päiviä. Heidän välilleen tuli erityinen side. Lumi luotti Emmaan täysin ja myös toisinpäin. Heistä tuli parhaat ystävät, kunnes tapahtui jotain outoa. Hevonen lähtee nyt takaisin kotiin. Ei, et voi viedä sitä. Se viihtyy täällä. Ethän vie, Jouko. Hevonen on minun, eikä tällainen paikka sovi tuon arvoiselle hevoselle. Lainkaan. Aloimme vasta tutustumaan toisiimme ja aloin ratsastaa Lumilla. Et voi tehdä näin. Mitäs jos hevonen jäisi tänne? Voin vaikka ostaa sen tyttärelleni. Isä, mitä sä oikein teet? No kai se sitten sopii. Hevonen on arvokas ja hänellä on hyvä suku, joten ylläpitäkää sitä. Älkää pilatko sitä hevosta. Onneksi olkoon, Emma. Sulla on nyt oma hevonen ja me voidaan ratsastaa yhdessä. Olen ihan hämilläni. Minun piti vain tulla tänne vähäksi aikaa ja nyt mulla on oma hevonen. Hevonen voi asua täällä ja voit käydä äitisi luona niin paljon kuin haluat. Mutta mitä mieltä itse olet tästä? Tää kaikki on tapahtunut nyt niin nopeasti, että mä en tiedä mitä sanoa. Mutta kiitos, iskä. Soitan kohta äidillesi. Hän varmasti ymmärtää tämän tilanteen. Toivottavasti olet nyt onnellinen. Olet vaikuttanut niin alakuloiselta. Ja niin siinä sitten kävi. Emma löysi elämäänsä uuden suunnan. Eikä jäänyt murehtimaan vanhaa elämäänsä, vaan rakastui uuteen elämäänsä. Hänestä tuli ystäviä Lotan kanssa ja he ratsastivat yhdessä ympäri Jorvikkia. Emma uskalsi tarttua hetkeen ja sen seurauksena hän löysi itselleen uuden ystävän. Hän ja Lumi löysivät toisensa ja heistä tuli parhaat ystävät. Emman äiti muutti ulkomaille ja hän jäi isänsä luokse ja löysi elämänsä hevosen. Golden hour, these cold water waves, I promise